Tupekeijotas, terve. Nyt on perjantai, me lähdetään tässä lähtökuopissa, lähdetään vaimo ja tyttön kanssa hakemaan perheenjäsentä meille. Mennään katsoa tuota Urjalasta, että kuka meille tulee. Ja ei muuta kuin tulkaahan matkalle mukaan. Niin, ollaan autossa. Lähdettiin justiin Viralan rampilta tänne moottoritielle ja meillä olisi semmonen vähän reilu tunti ajomatkaa Urjalaan ja sieltä nimen voin paljastaa jo. Hän on Teuvo Kalevi, joka meille muuttaa sieltä, että sitten kauan on odotettu, että tulee muuttopäivä ja nyt mennään hakemaan sitten perheen voimalla. Ja kattokaa muuten Pukin paja YouTubesta. Kaverini tekee mielenkiintoisia projekteja siellä, kaiken näköistä. Matti Pukki Kotkasta terveisiä sinne. Ja ei mitään, me jatketaan eteenpäin ja niin katsotaan tuolle. No niin, tässä on meidän Teuvo Kalevini. Tää on niin ihana. Iskän sylissä vähän jänspittää pihalla nytteni. Niin. Nyt on luovutusikäinen ja oliko viikko ylittekin ja tämmönen viedään kotiin, että kyllä tää on niin sulonen ja me jatketaan kotona kuvaamista. Mä laitan tän tonne omaa kuljetuskoppaa, missä on sille tuttu viltti, niin katsotaan meillä kotona, teleportataan sinne. Niin, oli pakko näyttää, niin kun ollaan kotona, niin on pikkasen pro-kaveri toi vetää Volvolla, kattokaa. Peruuttamalla vetää ja mulla on 90 motorilla vauhtia. Peruuttaa meidän aika hyvin. Siinä. Nyt ollaan kotona ja totutellaan kissaa uuteen paikkaan. Ja siirrettiin sohvaakin vähän, että saa sen sieltä takaa sitten, jos tarvii. Siellä hän on pissakipossansa, uusi hiekka, niin ajateltiin, että jos saataisiin pisulle, niin hän kävi pötköttelemään sinne. Meidän Teuvo Kalevi, niin kehräski, kun iske tuossa äsken silittelee, rapsutteli sylissä, niin on niin kiltti poitsu. Ja hiipu ihmettelee ja tökkii sitä huonolla, että mikä se on. Niin, hiipuun pissalla, niin sunkin tarvitsi tehdä. Niin, tuks kattoo, ai että. Niin, sus tulee linssiluuden meidän perheelle. No, oot sinä sulone, niin, sulone olet. Voi sua pientä. Sulone olet. On se kyllä sulone. Niin. Mitä se on nyt, 10 viikkoa vai 11 viikkoa? 13. Ei 13 viikkoa, mä oon jo ihan sekasin. Hän on niin pieni ja sulon. No, mutta jatketaan tätä kissavideota tässä. Toisen ensi leikit täällä sohvaan. On se. Hyvä leikkiä siinä, niin. Onko hyvä leikkiä? Niin, söpöläinen oot. Onhan söpö kyllä. Siellä sitä ollaan tiskihommissa ja hyvin on mennyt, että pissalaatikolla käyty kakilla ja pisulla ja sitten ollaan vielä syöty ja juotu. Hienosti mennään siellä rohkeasti. Katellaan vähän koiran leluja.
Joo niin, täällä on tota meidän pikkuinen kissi ja koiru. On se Vekkuli kaveri, niin ihan hyvin meillä on mennyt täällä nämä meidän niiden sopeuttaminen ja pitää muistaa Hiipuakin sitten pitää hyvänä, kun se on kanssa, ettei tuu mustasukka. Tää oli tämmönen video meidän uudesta perheenjäsenestä ja se hausta. Niin kiitoksia, että katsoit videoa ja tärkeä juttu. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta ja kotieläimistä ja eläimistä muutakin. Ei muuta kuin moikka moi!